Mun nimeni on Hanna-Riikka. Olen ollut nyt aika tarkalleen vuoden taktikilla töissä, viihtynyt ihan tosi hienosti. Pääsääntöisesti hoida kotimaisia tilauksia, ostan myöskin pelien eri osia maailmalta ja vastailen meidän ihania kuluttajapalautteisiin. No, Taktik on tuttu täällä Porissa paitsi katukuvasta, mutta myöskin peleistä sekä kirjoista. Meillä on kotona paljon taktikituotteita ja heti kun paikka avautui, niin totta kai innostuin sitten hakemaan. Mä oon Sami, mä oon ollut taktikilla vajaat 6 vuotta ja päivän aikana tulee vietetty aikaa vientimyynnin ja mölkkypelin parissa. Meillä on pieni ja tiivis vientimyyntitiimi, jonka kanssa tehdään päivittäin töitä. Joo, nimeni on Tero. Olen ollut taktikilla nyt 12 vuotta ja vastaan kotimaan sekä Pohjoismaiden myynnistä. Meillä on tiiminä täällä Porissa, niin meitä on semmoinen 5-6 henkeä tuossa myynnissä. Sekä sit Pohjoismaissa on erikokoisia tiimejä 2 henkilöstä 8 henkilöön. Hei, mä olen Petter. Mä olen ollut täällä töissä 17 vuotta ja olen tuotesuunnittelija ja niin sanottu pelimekaanikko. Mua sanotaan taktikin pelle pelottomaksi, kun olen siis tämä pelimekaanikko. Ja pelimekaanikko siis on se henkilö, joka tutkii ja miettii ja ratkaisee näitä pelin toimivuuteen liittyviä asioita. Eli pelimekaniikka on se useasti matemaattinen ja abstrakti ajatus siitä, että miten se peli toimii ja miten se tarjoaa sen kokemuksen pelaajille, mitä me toivotaan. Säännöt sitten taas selittää sen mekaniikan tekstin muodossa pelaajille. Mä olen Tea. Mä olen ollut taktikilla nyt 4 vuotta töissä tuotesuunnitteluosastolla. Työ on ollut aika pitkälti sitä, mitä olen odottanut ja hyvin paljon enemmän. Että työtehtävät on monipuolistunut sitä mukaan, kun työvuosia kertyy ja aina tulee jotain uutta ja innostavaa. Ei, mä oon Minna ja mä oon ollut täällä reilu 7 vuotta töissä ja mä vastaan taktikin asiakaspeleistä. Toimin myyntivastuullisena tuoteryhmäpäällikkönä ja asiakaspelithän on semmoisia meidän pelituotteita, joissa on asiakkaan graafista ilmettä, asiakkaan kuvia. Ja projektit vaihtelee sitten, että on hyvin yksinkertaisia ja voidaan tehdä tarrotuksella se asiakkaan ilme tai tervehdys, mutta sitten on semmoinen, että tehdään ihan, että asiakkaan on eksperttiys siihen pelin sisältöön, mutta me tehdään kaikki muu pelimekanismi ja graafinen suunnittelu ja niin edelleen. Eli olen Petra. Ja mä oon ollut 5,5 vuotta taktikilla ja sit mä oon digipainaja. Eli työpari on Mari. Me tullaan tosi hyvin toimeen. Me ollaan niinku parhaat kaverit. Ja toi välillä on kiire, ei oikein kerkeä vaihtaa kuulumisia. Ja välillä sit taas kerkeä vähän enemmän juttele asioista. Joo, eli mä oon ollut taktikilla töissä nyt vuoden. Ja mä oon tossa varaston puolella keräilijänä. Meillä on aika hyvä tiimi, että meillä on aika semmoinen pieni ydinporukka tuossa varastopuolella pyörittämässä sitä hommaa ja kaikki auttaa kyllä kaikkia, että meillä on vähän erilaisia tehtäviä, että jotkut käyttää trukkia, joillakin ei ole trukkikorttia, niin siellä kyllä niin kuin on semmoista saumatonta yhteistyötä, että pakkokin sen on olla semmoista. Moi, mä oon Mari. Moi, mä oon Riikka. Mä oon ollut talossa noin 2 kuukautta. Mä oon ollut melkein 10 vuotta. Ja toimin pelilinjojen työnjohtajana. Ja mä olen linjassa työntekijä. No joo, meillä on tosi hyvä tiimi, että kyllä me tullaan aika hyvin toistemme kanssa toimeen niin kuin suurimman osan ajasta. Ja siis parasta siinä on se, että niin kuin, vähän niin kuin saa olla oma itsensä ja vaikka me vähän välein tehdään eri töitä, niin me ollaan silti aina tiimi täällä. Et meillä on aina tiimityö päällä. No, mä olen Jyrki ja mä olen ollut taktikin melkein 15 vuotta töissä nyt ja mä en siellä tanssaa ja folioa ja joskus kotelokoneella ja vähän vaihtelevia tehtäviä, milloin missäkin tarvii. Moi, mä oon Mikko ja mä oon ollut taktikilla nyt 23 vuotta ja mä oon ollut koko ajan painokoneella ja oon ammatiltani painajamestari nyt. No mulla on meidän tiimi tuossa painossa, niin siinä on tällä hetkellä nyt
kolme ihmistä. Kaikki on painajia. Mä olen siinä vähän niin kuin sit ykkösmiehen järjestele juttuja. Ja tällä hetkellä siihen on hakuses nyt neljäs tyyppi sitten. Ja sitä odotetaan nyt. No, mun mielestä meillä on aika hyvä yhteishenki koko porukan kanssa. Ja aika moni tekee, pystyy olemaan monessa paikassa töissä. Ja ihan hyvä yhteishenki mun mielestä meillä on työkavereiden kesken. Mun nimi on Ville, mä olen ollut taktikilla 6 vuotta ja kuulun taktikin markkinointitiimiin. Mun päävastuualueeseen kuuluu Lumostars Behemot, Lumostars maailman suunnittelu, kuten myös sit Crime Scene-pelin visuaalinen ilme, peliosien suunnittelu ja näin poispäin. Meidän markkinointitiimi on pieni ja tiivis porukka ja joka päivä on tähän mennessä ainakin ollut hauskaa, että tykkään. Olen Sami ja valmistan mölkkypeliä. Huhtikuussa tulee 6 vuotta täyteen. Työkaverit on tosi mahtavia. Kaikki on mielestäni hirveän ammattitaitoisia ja ne on omalla persoonallaan aina mukana täällä töissä. Saa hienosti tukea, näin uutenakin työntekijänä on saanut. Ja meillä on kyllä tosi hauskaa. Ihan ne semmoiset pelihetket, että joskus lähdetään tauolle ja napataan joku lautapeli mukaan, niin siinä saa nopeasti hyvät naurut aikaiseksi ja päivä jatkuu aika kivasti sen jälkeen. No meillä muutenkin yleisesti se tunnelma on tosi rento ja jotain letkautuksia voi tulla päivän aikana montakin, että vaikein keksii yhtä. Mutta sanoisin, että koko päivän aikana voi tulla montakin hauskaa juttua. No, meidän tuotesuunnittelutiimi on ihan ehdoton ykkönen. Se on niin kuin oikeastaan se, minkä takia jaksaa tulla joka päivä töihin. Ja porukka on aina jotenkin innostavaa ja ilosta. Ja niin kuin kannustetaan toisiamme aina niin kuin uusiin parempiin työsuorituksiin. Kivoja, empaattisia ihmisiä. Että on ilo niin kuin se, että kun myynnissäkin saa jonkun isomman projektin ja sitten siihen tarvitaan vaikka tuotekehitystiimin apua sekä se pelimekanismin osalta että designerien osalta, niin sieltä tulee valtava ammattitaito. Se on siis tosi ihana työskennellä sitten siinä työssä ja tiimissä, että on ne ihmiset apuna siinä ja saadaan asiakkaalle hyvä tuote. Yksi varmaan hauskimmista muistoista oli meidän virkistyspäivä tuolla Yyterissä huikeassa. Sitten kun siellä oli se mölkkykisa, niin meillä oli siellä tosi, tosi hauska meno. Että se on varmaan yksi semmoisista hauskimmista muistoista. Pelien ja lelujen parissa työskentely on todella innostavaa. Et täytyy myöntää, että tässä on avautunut ihan uusi maailma sekä itselle että oikeastaan koko perheelle. Että se pelailu on tuonut hirveästi iloa ja sisältöä ja tuo hirveästi iloa ja sisältöä elämään ja arkeen. Peliä ja leluja kanssa työskentely on tietysti hauskaa. Näiden ihan perusmyyntityön ja muun lisäksi, niin mehän päästään testaamaan uutuuspelejä, mikä tuo erilaista aktiviteettia päivää. Ja onhan näin kokonaisuudessa, mikä voisi olla hauskempaa kuin tehdä töitä tuotteiden kanssa, mikä sitten luo hauskanpitoa myös sitten loppukuluttajalle. Det är ju ganska speciellt att man får jobba med spel alla dagar, alla veckor, alla år. Men, och det känns lite osannolikt. Oman pelin näkeminen kaupan hyllyllä on aina riemastuttava hetki. Tietää, että kuinka paljon siihen on tehnyt töitä. Ja sitten kun näkee sen valmiin paketin siellä hyllyllä, niin siitä tulee semmoinen lämmin fiilis. Työpäivässä parasta varmaan se, kun tavara lähtee talosta ja saadaan ne tilaukset niin kuin eteenpäin ja kuskit tulee hakemaan, niin sit siinä on vähän enemmän menoa ja meininkiä sit se pienen hetke ennen kuin sit pääsee kotiin. Mielenkiintoista, koska siinä pääsee näkemään ihan alusta alkaen, että miten se peli koostuu, mitä sinne tulee ja millainen se on valmiina, se peli. Se on niin kuin hieno ajatus sitä, että me saadaan niin kuin lapsille jotain kivaa aina niin kuin ympäri vuoden. Niin kuin jotain peliä ja jotain hauskoja muistoja, niistä varmaan tulee niin kuin heillekin. No 23. vuodessa on muuttunut aika paljon. Et
sitten työpaikka halli on laajentunut varmaan 3 tai 4 kertaa. Ja työkavereita tietysti vaihtunut tosi paljon, vanhempia kokeneita lähtenyt pois, siitä tullut nuorempia ja uusia tilalle. Ja tietysti koneet on myöskin muuttunut. Et painokone on nyt tällä hetkellä, tulee jo 3. painokone, millä mä tulen olemaan. Tämmöisiä muutoksia. Pehmoleluja ja niin pelien kanssa työskentely on mielenkiintoista ja hauskaa, ja yksikään päivä ei ole samanlainen, kun pystyy ja saa tehdä paljon erilaisia tuotteita. Eli pehmoista on niin kuin crime scene, niin siinä on aika monen kontrasti, mutta se pitää päivän mielenkiintoista. No, monikilautapeli on tuttu, Kimple ja Alias esimerkiksi, mutta nuorena tykättiin erityisesti pelata sitä Dracula-peliä, joka onkin jo poistunut valikoimista, mutta ihan loistava tämmöinen Halloweenin alla, niin hieno peli. Tällä hetkellä suosituimpia pelejä on lasten puolella Lumottu metsä, tämän vuoden syksy uutuus, ja se on ollut kyllä aivan loistava, saanut hienoa palautetta, ja se onkin visuaalisesti hieno peli oikeastaan, kutsuu leikkimään, ja aikuiset viihtyy yhtä lailla siinä lasten parissa pelatessa. Lapsesta asti tullut paljon pelattua lautapelejä, ja varmaan isoimmat ja ehkä voisi sanoa tärkeimmät muistot on Kimplen parista. Et jotenkin ne nappulan painallukset siinä keskellä ja mahdolliset voitot ja tappiot perheen kanssa, niin on, ne on tärkeitä ja hyviä muistoja. Mulla on muutama lempipeli, mitä tulee pelattua paljon. Kavereiden kanssa pelataan paljon Aliasta, mutta sitten kesäsin tietysti Mölkky, kestosuosikki, ja uutuuksista tämä Tuffl King, mikä on sitten vaatii vähän taktiikkaa ja tekniikkaa, että mitä enemmän sitä pelaa, niin sitä enemmän siitä löytää vielä niitä uusia puolia ja taktiikkaa. Tärkein tai muistorikkain lautapeli lapsuudesta tai oikeastaan elämästä. Mulla on taas muutama vaihtoehto. Silloin kun mä olin pieni poika, en muista ikää, mutta siis voisiko sanoa, että oli värit jo keksitty silloin, niin toi pelattiin Kimpleä. Me saatiin joululahjaksi, perhe sai Kimple-pelin ja pelattiin koko joulupyhä, pelattiin Kimpleä. Ja sit kun vartuin, olin joku 22-23-vuotias, pelattiin kaveri pariskunnan kanssa pelattiin Manhattan-lautapeliä. Ja pelattiin joka viikonloppu sitä. Aivan hieno pilvenpiirtäjä, rakennuspeli. Ja sitten tuli perhettä. Meillä pelattiin, silloin kun Muksut oli pieni, niin pelattiin Roopesen liikemiespeliä joka viikonloppu. Se oli meidän niin kuin lapsien suosikki. Ja se mitä muistan niin kuin siitä, kun pelattiin lapsien kanssa, niin kun sen pelin tiimellyksessä sä pystyt kysymään lapsilta kaiken näköisiä asioita, mistä sä haluat lisätietoa niin sanotusti, niin rohkaisen kaikkia pelaamaan lautapelejä lapsien kanssa, siinä saa hyvää tietoa. Ja nyt oikeastaan, kun lapset on jo aikuisia, niin pelataan paljon Meksikan treeniä tällä hetkellä. Joo, ihan pieni en ollut, mutta kyllä Alias heti silloin, kun se oli uusi 90-luvun alussa, niin se on kyllä ollut se peli, mikä on jättänyt vahvimmat muistot ja hauskimmat sellaiset myöskin. Kavereiden ja kavereiden perheiden kanssa pelattiin Aliasta paljon kesämökeillä ja muuallakin. Ja oli tosi hienoja pelikokemuksia. Taktikin peleistä varmaan tutuin on ehdottomasti Kimble, mitä on tullut perheen kanssa paukutettua ihan loputtomiin. Ja se niin kuin, siitä seuraava peli, mikä niin kuin, ehdottomasti on ollut niin kuin, ykkönen, on ollut Alias. Näistä niin kuin, klassikoista ei niin kuin, pääse mihinkään. Tämänhetkinen lempipeli on varmaan I Know. Se on semmoinen, minkä pariin niin kuin aina palataan kaikissa illanvietoissa, ja se takaa semmoisen viihtyisän illan ystävien parissa. Kimple, ja mä oon pelannut perheen kanssa ja hyviä muistoja. Siskojen kanssa tapeltiin
kuka on voittaja ja kuka häviää ja kuka on huijannut ja kuka ei ole huijannut. Lapsuudesta tuttu peli on jatsi ja sitä me ollaan pelattu meidän mummilas, meidän serkuskatraal, meillä on 6 serkusta ja sitä ollaan sit vedetty naapurin lastakaa sadepäivinä tuolla Helsingissä. Et siitä on jäänyt semmoinen hyvä muisto kyllä. Paras peli omasta lapsuudesta on varmasti Kimple. Olen pelannut paljon sitä mummini kanssa ja pelaan sitä edelleen tyttäreni kanssa. Mulle tulee heti mieleen Choco. Mä pelasin sitä siskoni kanssa aika paljon niin kuin pienenä. Ja se oli meidän lempipeli. Se oli aina hauska niin kuin muistella, että mikä niistä nappuloista oli kirsikka ja mikä oli pähkinä. No, mä pelaan yleensäkin niin kuin porukoiden kanssa sitä Kimpleä. Jos me vietetään iltaa yhdessä ja vähän välillä meillä on niin kuin omat korttipelit. Niin kuin, Mulla on varmaan omasta lapsuudesta tutuin. Kyllä se varmaan on se vanha perinteinen Kimple ja se on varmaan eka kerran tullut mun isätykön vastaan. Sitä on sitten pelattu veljen ja isä kanssa. Ihan sit, olisinko ollut joku 6-7-vuotias ehkä silloin on tullut. Mulla on kans Kimple ja sisarusten ja perheen kanssa ollaan pelattu. Ihan siis pienestä asti. Tämänhetkinen lempipelini on Grimesiin, koska pääsen alusta asti suunnittelemaan ja seuraamaan pelin valmistumista ja lopuksi sitten pääsen testailemaan lopputuotetta. On sit mölkkypeliä nuorempana tullut pelailtua. Vuosien varrella tullut tietysti paljon erilaisia hauskoja muistoja, kun on päässyt kiertämään eri maissa ja tutustumaan sitten siinä samassa vähän erilaisiin kulttuureihin ja eri maiden ruokiinkin jopa. Että paljon päässyt kokemaan, mutta kyllä se paras asia on sitten kuitenkin ne kasvotusten tapaamiset asiakkaiden kanssa. Hauskin juttu, mitä täällä on tapahtunut, vaikka niitä tapahtuu paljon ja useasti, niin kyllä se hauskin varmasti silti oli se ensimmäinen kesä täällä töissä. Kesäkuussa aloitin ja tuli heinäkuu ja melkein koko talo tyhjeni. Melkein kaikki lähti lomalle samaan aikaan, siihen aikaan. Ja tätä Kati Heljakka jätti meille, mulle ja työkaverilleni, ison läjän töitä, joita piti kuukauden aikana tehdä. Ja sanoi sitten, että jos saadaan ne valmiiksi, niin sitten voidaan tutustua näihin kilpailijoiden peleihin, joita on huoneellinen tuolla yläkerrassa. Ja tätä ryhdyttiin sitten tekemään niitä töitä. Ja huomattiin, että oho, että näähän tuli viikossa tehtyä nämä työt tässä pinossa. Ja tätä sitten käskystä niin alettiin sitten tutustumaan kilpailijoiden peleihin ja 3 viikkoa niin tultiin 8 töihin ja lähdettiin 4 kotiin ja siinä välissä oltiin pelattu pelejä. Että se oli erikoista ja mielenkiintoista ja hauskaa aikaa. No. Mulla on semmoinen muisto, meillä oli tykypäivä, me oltiin Kirjun luorossa ja siellä oli naurujoukaa. Vaikka se ensin kuulosti ehkä vähän epäilyttävää, mutta se oli ihan omalaatuinen kokemus kumminkin. Minulle kotimaisuus tarkoittaa laatua. Suomalaiset tekee sinnikkäästi ja laadukkaasti asioita. Se tarkoittaa myöskin turvallisuutta ja jatkuvuutta, että koen, että tuetaan täällä pienessä Pohjoismaassa toisiamme, niin se on todella hieno asia. Kotimainen tuote tai kotimaisuus, se merkkaa todella paljon. Se tuo, sanotaanko näin, että sä tiedät sen tuotteen alkuperän aika hyvin, kun se on kotimaassa valmistettu. Sä tiedät myöskin, että työolot on hyvät. Ei tarvi niitä miettiä. Ja sit kyllä se on edelleen se laadun tae, kun on kotimaassa valmistettu. Kotimaisessa yrityksessä työskenteleminen tuo oikeastaan varmuutta. Ja tunnen oikeastaan ylpeyttä työskennellä kotimaisessa yrityksessä. Ja jo pelkästään se, että 55 vuotta ollaan toimittu tällä alalla, niin se jatkumo on aika vahva.
se, että työskentelee kotimaisessa yrityksessä, niin on varmasti se, mikä täällä ainakin tulee, että se kommunikaatio on helppoa ja organisaatio on matala ja voi kysyä asioita. Että se on aika semmoinen niin kuin turvallinen ympäristö olla töissä. Ja toisaalta niin kuin tietää niistä tuotteistakin suurin piirtein, että kuka on minkäkin osan jopa siihen peliin tehnyt sitten. Että se on nekin niin kuin helpottava tietää se alkuperää ja sitten voi asiakkaiden kanssa helposti keskustella näistä asioista. Täällä on hyvä työporukka. Tämä on varmaan aika varma työpaikka. Meillä on kivaa. Kyllä, mä pidän itse ainakin aika tärkeän nykyään kotimaisuutta. Et yleensäkin joku haluaa panostaa siihen, että asiat tehdään tai tuotteet tehdään Suomessa. Ja itse saa olla niitä tekemässä sitä, tarjoaa töitä. Kyllä se on mun mielestä hyvä. Se on hyvä niinku tietää, että se on niinku, sellainen niinku jatkuva. Että se on niinku täällä Suomessa. Että ei tarvitse niinku olla siellä niin, että entä jos jossain muussa maassa niinku tapahtuu jotain. Et me voidaan niinku sanoa, että se on täällä. Et kaikki onnistuu kyllä, kaikki on täällä. Niin ja onhan se aina niin, että kyllä kotimainen tuote on aina kotimainen tuote. Että kyllä sitä omansa arvostaa paljon enemmän, mitä sitten taas muun maalaista. Kyllä, suomalainen työ on tärkeää, jotta saamme työpaikkoja säästettyä. Mä oon aika tyytyväinen tähän pikkuklassikkosarjaan. Mä sain siinä aika lailla vapaat kädet suunnitella sen ulkoasun ja mä pyrin siinä semmoiseen aika simppeliin, mutta värikkääseen lopputulokseen ja mä oon aika erittäin tyytyväinen siihen, millaiseksi sitten koko sarja muodostui. Mä hain Taktikille Mölkky Ambassadorin tehtäviin, joka tietysti houkutteli jo tittelinsäkin perusteella, mutta kaikki mitä se on tuonut just tutustumusta eri kulttuureihin, ihmisten kanssa työskentelemistä ja päässyt kokemaan ja tekemään paljon siistejä juttuja. No mielenpainuvia projekteja, niitä on kyllä ollut jo useampia, mutta sanotaan, että se, että ensinnäkin on monia julkisia hankintoja, niissä on hyvin tarkka etukäteen se valmistelutyö ja vaaditaan tosi paljon dokumentteja ja kaikki on niin kuin tehty standardien mukaan. Et se vaatii meiltä, se ei pelkästään vaadi myynnissä, se vaatii myös tietoja ja taitoja myös muilta työntekijöiltä, että saadaan se paketti ensin kasaan, että me pystytään edes tarjoamaan. Ja sitten kun me voitetaan se kilpailutus, niin sitten se matka vasta jatkuu sitten eteenpäin. Että ne on niin kuin aina sinne semmoisia tosi niin kuin mieleenpainuvia. Ja sitten se ilo, että me saadaan sitten se myös, että on tehty paljon työtä jo etukäteen. Ja työllistetään sitten tehdasta niillä, niin se on tosi, tosi jees. Pehmolalle suunnittelu on oikein hauskaa, että varsinkin tällä, kun saa vapaat kädet siinä suunnittelussa. Sitten kun ollaan päätetty, mikä eläin tehdään, niin siitä alkaa se niin kuin luova työ ja muokkaaminen. Ja värien suunnittelu ja minkä muista kuosia laitetaan ja näin poispäin. Se on hauskaa homma. Tällaisten iloa tuottavien tuotteiden kanssa työskentely on musta tosi kivaa. Ja se yleistuu kyllä päiviikin, kun tuolla kerät jotain pehmoleluun ja jos se lähtee jollekin yksityisasiakkaan, niin kyllä sitä aina miettii, että kohtaa jonkun lapsen käsissä siellä varmaan ilahduttamassa. Niin kyllä se on aika semmoista ilosta hommaa. Mölkkypelin valmistuksessa käytetään paljon käsityötä. Joka joulu, jos puhutaan suomalaisesta perheestä tai suomalaisista, niin varmasti ostetaan ensinnäkin järjetön määrä Taktik-tuotteita, että puhutaan sadoista tuhansista tuotteista, mitä jouluna ostetaan. Sellaisia terveisiä haluan lähettää kaikille asiakkaille, että ostamalla kotimaisen tuotteen luotte Suomeen työpaikkoja. Mielestäni on tosi suuri ilo ja jopa kunnia saada tehdä teidän kaikkien kanssa töitä. Ja näin hienoa ja mielenkiintoista töitä, mikä tuo sitten iloa muillekin ihmisille.
Ja tähän lopuksi, jos saa laittaa terveisiä. Lähetä terveisiä kaikille meidän ihanille asiakkaille. Kiitos, että työllistätte meidät. Ja sitten tietysti kaikille taktikkilaisille. Olette kerrassaan ihania ja teidän kanssa on ihana tehdä työtä. Kiitos. No, mä laitetaan terveisiä kaikille työkavereille ja ei muuta kuin jatketaan. Kaikille terveisiä ja innolla uuteen vuoteen päin mennään. Kaikille taktikin työntekijöille isot tsempit. Juha Fjörki sanoi, että huonoa artikulaatiota, otetaan alusta. Tule tonttulantiaan. Me odotamme joulupukkia. Vähän niin kuin mun 6-vuotias. Sä oot äiti siellä TikTokilla töissä. En ole, kun taktikilla. Niin. No niin. No mä hain taktikille, koska täällä pääsee monipuolisesti tekemään töitä, kokemaan asioita ja... Eli olen Petra. Mä unohdin jo kysymyksenkin. Kauanko olet ollut taktikilla töissä ja työtehtäväsi? Nauru on ihan mahtava. No niin. Joo, ei mitään. Joo. No kerro nyt, minkälainen tämä meidän markkinointitiimi on. Kerro työkavereista sitten. Hyvä istu. Ne on koko ajan kipeänä. Saikuttaa koko ajan. Mikä työpäivässäsi on parasta? Varmaan se, kun tavara lähtee talosta. Eli... Ai niin, ai niin. Mä just unohdin. Entä? Mitä mä sanoisin? Mä olen aika hyvä Miko. Se oli hyvä, joo. Silloin se peli, sanotaanko bläh, bläh. Se oli sana. Joo. Oho, oliko sulla vähän huono ryhti tässä koko ajan? Haittaako se? Palaan tähän vähän huonompaan ryhtiin.